Toimaa. Pilvipala. No niin, se on lähiöeräkko täällä taas terve ja molskis ja loiskis. Ollaan täällä Featuring Mökkiörkin kanssa. Ollaan täällä vähän kokkailemassa. Ja nyt ajattelimme tehdä tämmöisen pienen demonstraatiovideon tästä, että kuinka muurikka, täällä meillä on muurikkapannu tälleen näin, niin kuinka se kannattaa pestä. Näin pesemme vaivattomasti muurikkapannun. Elikkä niin sehän on, sitä jo kerettiin vähän tossa pikkasen vähän hutasemaan ensin ja sitten keksittiin vasta, että tehdään se video, mutta Akkuporakone! Niin, nimenomaan juurikin näin. Akkuporakone ja siihen, mikäs laikka, toi nyt on teräslankalaikka. Teräs, joo. Niin, sillä vaan vedetään ja menikö isku päälle vai? Niin, taisi mennä, joo. Niin. Mutta tällä lailla näin, kato. Tuolla lailla kun sutii tonne menemään, niin kyllä on helppoa tämä homma, saatana. Ei tarvii vittu teräsharjalla ja muilla vääntää ja kääntää ja muuta tällaista näin. Älä vielä. Niin. Onks meillä jotain muita ideoita vielä tähän? On. No niin, elikkä siis jatkojalostamme tätä juttua vielä jotenkin tässä. Meillähän on täällä tämmönen hieno vanha. Niin, hitsaushanskakin löytyy, joo, näköjään, joo. Siellä on oikein, tuletkin oikein, ja on kaikki sälä. Joo, kato, hellalevy puuttuu. Hellalevy puuttuu, missä meillä on, siellä on jossain jotain hellalevyjä, joo. Olemme siis täällä Mökkiörkin kesäkeittiössä ja nurkkauksessa ja kaikkeahan me ollaan tästä kaikkea tehty, käyty vähän laavuilemassa ja kaikkea muuta kivaa tossa noin. Takana näkyy muuten toi pönttö, mikäs toi oli savustus? Kylmäsavupönttö vai mikä toi? Joo, sen mä oon joskus esitellytkin teille, joskus aikaisemmin ja muuten. Ja nyt saakeesti muuten koko hellalle. Laijaa, sitten vähän jatkojalostetaan tosta. Antaa mennä vaan vittu, jatkojalostetaan tosta noin ja sillä lailla. Muuten kipinätä. Eiks toi vaan niin jo kohta tulityökortti? Onko sinulla tulityökörttiä? Tulityökörttiä. On. Se on vaan huono juttu, jos me poltetaan jotain täällä, niin, niin meillä on kummallakin tulityökortit, niin, niin multakin löytyy semmonen nimittäin taskussa vahingossa. Niin, niin, eikö se mene aina silleen, se mistä tulee kipinää, niin se vaatii tulityökortin mukaan. Noin niinku lain mukaan. Eihän sitä nyt kukaan. Niin. Eihän sitä nyt kukaan silleen aina kerro eikä kato eikä muuta, mutta Mutta me nyt ajateltiin kuitenkin, ettei me polteta tätä paikkaa millään lailla ja muutakaan, niin mitään muutakaan paikkaa. Hyvää tulee tästä. Niin. Tulo, hyvä tulo. Noin. Oliko se siinä? Aika lailla. Sitten meillä on täällä possufileetä tulossa vissiinkin jossain vaiheessa. Ilman makkarata. Niin, ja maggerata. Sitten meillä on pottuja. Niitä olen omin pikku kätöseni pessy. Tällä kertaa en pessy Fairilla. Mökkiörkki sanoi, että tällä kertaa ei saa pestä Fairilla. Mä olen ne joskus 7-luokalla nimittäin tehnyt ja pessyt ne Fairilla. Joo, hei. Niin, mitä? Kattila tänne päin. No, siellä ei ole ihan kaikki, mutta toi viimeinen pottu uiskentelee tuolla, mutta äkkiäkös mä sen kohta tosta teen. No. Jaha, ai se ei ollut just niin tarkkaa tällä kertaa. Kato vähän votaa sekaan. Jaa. Okei. Kato. Mika, niin. näin se tehdään. No niin, just näin. Oli muuten komeet sauhut saatiin tosta, kun jätkä löi se on vaan höyryvä. Se on höyryä, mutta se oli näyttävän näköistä. Kaikki tulet ja räjähdykset ja kaikki puuttuu vaan, mutta mutta ehkä me ei siitä sitten sen enempää tarvita. Mutta joo, nyt meni perunat kiehumaan ja niin. Mökkiörkki on tässä nyt vähän äänessä. Niin, Mökkiörkki on nyt tämän näköinen kaveri tässä näin. Joo. Rööki kädessänsä. Ja kohta pistää
Tuolta vähän Toi. possufilettä ja muuta. Ja Mursu laitetaan joo. Se mursu, jonka Eli sä just äsken... muurikka. Niin, se mursu, jonka sä just äsken pesit tossa Ja rantavedessä. ei kun tossa on hellan päällä. niin hellan päällä rantavedessä, joo. Totta kai. Joo. Totta. Mursulla kohta pistää läskiä tulee ja mursulla läskiä, keitettyä perunaa ja sit ihan vitumainen tää. Niin, no niin. Aivan sanma. No niin, tehdään näin. Seuraaviin videoihin katsellaan mitä tulee ja missä ollaan, mitä tehdään ja mikä näistä tulee ulos ja millä aikataululla ja niin poispäin. Pysykää kanavalla tutkalla ja hutkalla ja malkkaa vaikka takapuolta, jos ette Ja halua. oiva sanoo mökkiörkki. Juurikin näin. Oiva sanoma. Mökkiörkki on mukava mökkiörkki. Niin ei tässä mitään, niin jatkellaan myö täällä näin ja alkaa työ siellä ja hyppikää vaikka volttiin tai tilatkaa kanavaa tai tehkää ihan mitä haluatte. Mennään näillä ja seuraaviin videoihin. Terve morjessa, sanonko miet toisilleen.